Eli jos ette tiennyt, jos ette kattonut meidän edellis FIFA-video Joninkaan, niin se kumpi hävii tän 1v1 täällä PO2:ssa, joutuu tekemään gamma challengen, kun mä menen Jonille ensi viikon loppuna. Mm. Jonis going to get Drake. Vittu, mä laitan muuavet päällä. Ei saa. Hei. Where is you? Mitä vittu? Ei meillä oo pelannut vielä. Damn. Hei. Hei. Vittu sattu homoja. Turkeen vaan. Ei. 4-1 meit. Ja koko ajan spawnaan samaa paikkaa, mitä vittua. Hei. Vittu. Let's go. Am I gonna win this shit? Yes. Ei perkele. Mä lähden just ennen kun sä voitat, mutta sitten sä et päin. Mitä? Mate, mitä tää on? Homo jätkä. I'm going to strike you so bad. Hey. Mitä toi ei tappanut sua? Mate. What is love? Baby, don't hurt me. Don't hurt me, mate. You so bad. Mei, sä oot parempi pelaa kuin minä. Tää oli vähän tiimaa. Tii vielä itse niinku haastat minun tähän BO2. Enkä haastaa. Sanoit, siihen sanoit silloin kun pelattiin FIFA. Dude. What? No niin kato, no ei mitään chance ei sulla. You is gonna do gamma hälein. Voi vi. Kannattaa katsoa minua, kun Joni kun varuudus ei näkku muuta kuin kuolema. Joo, tässä on koko ajan. Oh! Aika gay. I'm scared, man. No, moi, kat, sieltä tuli. Enää häviällä vaan 11 pisteellä, mut ei se mitään. Mitä toi on osunut meitä? Mä oon niinku suoraan sua rintaa. Mate! Sieltä vaan tulee niinku kivi. Ai jes. Nyt mä raiskaan sut 12 sentimillä se juttu. Se juttu mei. I'm going to get you. Mitä toi on? Mitä? Tää on niin paska peli, sä oot tehnyt jotain tälle. Vaik mä oon hosti. Tää on vähän ässi Joni. Noika, kyllä se nyt vielä siis. Jätkäily Win Clan tagis vielä, mut ei se hävitä. No ei se mene kun lipas. Ui vittu. Tää on hämmä. Tää on niin hämmä. Mihin se katosi? Ja saaks joku kertoo mistä jatkaa? Mate. Se tulee sieltä. Se osu, jokainen sun vittu osumaan päähän. Sit kun mulla meni aina yks vittu sulutun harpaaseen. Luotu, vaikka mä tähtäisin sua rintaa. Joo, kakkos. Ei kohta vittu varma shotteja. Ai vittu. Varma shotteja. No niin, koika ampuit vittu jätkää vittu rintaa. Se luoti näyttää menevän vittu varmaaseen. Mate! Vaan ditsä tolle parkkaan. Mate! Täytyy vähän tiimaa käy täs. On niin vitu nähty. Ui perkele! Ei vittu me peilasin, ei! Kyllä se on vielä pistetty. Kaa täs tulee vielä comebacki. Tulee vielä comebacki. Tulee yks nopeesti Sunny comebacki. Game over mate. Boom! Boom bitch! Mä en tee mitään, ei oo proofia. Gamma hälenge. Jonis going to... Hey dude, why you... Stun you? Hey. We played a lot of me. Hey dude. You're so bad, you gonna do that challenge. Ei mun pleikka lagaili vähän tässä nyt. Tiiäksä, tää on uusi matsi.
Mun sormet jääs, mä laitan batteria vähän lämpimämmälle, sit mun ottaa uusi matsi, tieksä? Hei, jättäkää linkkiä tälle videolle ja silleen, että Joni joutuu tekemään gammatelenkeä, eikä minun tarvii sitä paskaa käy vääntää naamaa. Mä käyn dislikeä sit videosta, et meitä. Älkää käy kattoo Joni-kanavaa, se on Jon Edits. No, jätkä. No, don't sub. Jon, sano moikka. Moikka.